Pitkälle kierrokselle. Ja todella pitkälle kierrokselle. Mahtavaa työtä. Näinkö on, finaaliläppi on, eli viimeinen kierros käynnistyy. Se käynnistyy myöskin Mika Häkkiselle. Viimeinen kierros, mahtavaa työtä, loistavaa työtä. Tämä päivä muuttaa kaiken. Johnny Herbert, 31-vuotias kuljettaja, toiseen voittoonsa. 75. Grand Prix hänen urallaan. Ja samalla toinen voitto. Tällä kaudella hurjaa työtä, mahtavaa työtä. Ja Mika Salo edelleen komeasti viidentenä viimeiselle kierrokselle myöskin Salo. Mahtavaa työtä. 4 kuljettajaa mahtuu samalle kierrokselle. Nyt toivotaan, että kaikkien pelit kestävät. Ei olla enää epäonnisia eikä epäuskoisia kenenkään suhteen. Totta kai se polttoainepaus vieköön voi vielä loppua. Mutta toivotaan, että niitä viimeisiä hikipisaroita riittää siellä tankin pohjalla. Viimeiseen asti, viimeiseen mutkaan, parapuolika, joka taitetaan aivan viimeisenä. Ja tullaan ruutulipulle pitkälle suoralle. Siellä on kaikki jo valmiina, mutta nyt tulee tuo viimeinen pitkä suora ennen parapuolikan mutkaa. Herbert, 17,6 häkkinen pahus vieköön vielä nipisti kymmenyksen. Mutta se ei auta tässä hirvittävässä taistelussa. Häkkinen toisena ja Frentzen kaventaa, mutta ei riitä, ei riitä! Frentzen on kolmantena, siellä näkyy sitten Blundell. Kruunaa McLarenin päivän, mutta Johnny Herbert tulee ja voittaa! Maalissa Johnny Herbert, ehdoton yllätysvoittaja tänään Benetton-autolla. Nyt ohjaaja Häkkinen kuviin, kansa vaatii. Häkkinen tulee, mistä tulee Häkkinen? Roikutaan ikkunasta täällä korkealla ja Häkkinen tulee ja ottaa kakkostilan. Hyvä Suomi! 17,7 erolla. Mika Häkkinen urallaan ensimmäisen kerran ajamalla kakkospaikalle. Hyvä Suomi, hyvä Mika Häkkinen, eläköön McLaren. Ja sitten jännitämme Mika Salon tuloa. Pystyykö hän tuomaan autonsa maaliin ja ottamaan Tyrell-tallille kauden ensimmäiset maailmanmestaruuspisteet. Ja ensimmäiset maailmanmestaruuspisteet myöskin itsellensä. Mika Salo, ja hän tulee parapuolika mutkasta, lähestyy lähtö suoraan, ja tulee sitten ruutulipulle aivan tuokion kuluttua, siellä menee Soni, ja Mika Salo maalissa viidentenä, loistava päivä, hyvä Suomi, loistava päivä, uskokaa tai jälkää, suomalaiset Monzan kilpailussa, toinen ja viides, mahtava päivä. Ei soiteta maamme laulua vielä tänään. Soitetaan se sitten, kun tulevat miehet palkintokorokkeella kaikkein korkeimmalle korokkeelle. Nautitaan ja iloitaan tästä tulosruudusta. Johnny Herbert voitti.